Ennen tätä pidettiin herraspäin pitopaikkana. Kyllä meillä pyörii vähän eri kauppatavara. Pääasiassa teidän työnne on pitää huoli, että asiakkaalla ja tytöllä käy kanssakäyminen kitkattaa. Että jätetään se luiden katkominen vähemmälle. Mitä te teitte? Se oli kauhea virhe. Nyt mä maksan. Täällä on sellejä. We'll bring this place down. Mihin paskamyrskyyn sä oikein mut järkännyt? Mitä helvettiä sä kuvittelit? Että tätä hommaa pyöritetään parilla huonolla ja viskikaapilla.